Joo, eli niin kuin toi otsikko oli toi kansallinen rahoitus, niin en mä nyt sentään kaikkea mahdollista kansallista rahoitusta ala tässä läpikäymään, että sitähän nyt on kansallista rahoitusta tietenkin sieltä kylän mummojen sukavarsista sitten joihinkin isoihin säätiöihin. Et mä kerron nyt enempi sitä, että miten valtio osallistuu vesistöjen kunnostamiseen. Rahat on viime vuosina kovasti vähentynyt, mutta nyt tämän hallituksen ohjelmassahan on nämä pari isoa kärkihanketta, jotka sitten on kuitenkin palauttanut aika hyvin rahoituslähteitä tähän vesistökunnostukseen. Mutta rahan ohjaamiseen ja meidän valtion toimintaan, niin strategioita on laadittu kovasti ja tietenkin on hyvä, että meillä on käsitys siitä, että mihin ne vähät rahat halutaan käyttää. Vuonna 2012 on valmistunut kansallinen kalatiestrategia ja heti vuosi sen perään 2013 vesistökunnostusstrategia ja viime vuonna valmistui pienvesien suojelu- ja kunnostusstrategia. Eli näistä kolmesta strategiasta kyllä jokainen löytää itselleen sopivan. Mutta mun mielestä tärkeintä tässä kuitenkin näiden strategioiden jälkeen on nämä vesien ja merenhoitosuunnitelmat ja niiden toimenpideohjelmat, mitä alueellisten ELY-keskusten johdolla on joka ikiseen maakuntaan laadittu. Ja noissa vesienhoitosuunnitelmissahan on se priorisointi ja tarvetarkastelu tehty, että mitkä vesistöt kaipaa kunnostusta. Ja niin kuin kaikki se raha, mitä valtion kautta tulee, niin kyllä se pitäisi jollain tavalla vesien kunnostamisessa liittyä vesienhoitosuunnitelman ja merenhoitosuunnitelman toteutukseen. Että jos ei ne sitten kuulu siihen kokonaisuuteen, niin sitten pitää olla aika hyviä syitä. Tietenkin voi olla vaikka jotain luonnonsuojelullisia perusteita sitten lisäksi. Mutta sitten tämä valtion kunnostamisjuttu. Silloin kun mä aloitin näitä kunnostusasioita Oulussa 25 vuotta sitten, niin silloin oli vielä semmoinen menettely, että sieltä järven rannalta ihmiset lähetti kirjeitä vesi- ja ympäristöpiiriin ja ympäristökeskukseen sitten myöhemmin. Ja ne tämmöiset kirjeet pistettiin sitten sinne diaarijärjestelmään ja niitä alettiin sitten järjestyksessä, mitä oli tullut, niin selvittämään, että voisiko tässä alkaa jotenkin kunnostamaan. Ja jotkut järvet sitten pääsi sille listalle, että se valtion armeija lähti ja tuli sitä vesistöä kunnostamaan. Mutta jo kauan sitten me ollaan huomattu tässä hallinnossa, että se ei ole kestävä tapa toimia. Et kyllä ne niin kun vesistöjen kunnostamisessa tärkeää on se, että paikalliset ihmiset itse toimii. Ja silloin varsinkin, kun kysymys on rehevöityneiden vesien kunnostamisesta, niin se vesiensuojelutyö on tärkeä. Niin jos se ihmiset on itse tekemässä, niin eihän siitä tule yhtään mitään. Ja tästä omatoimisesta kunnostamisesta, niin tässä juuri lähialueellakin meillä on todella hyviä esimerkkejä tuossa Pien-Saimaallakin. Että ei tosiaankaan tarvita sitä, että valtio tulee ja tekee, vaan siirrytään siihen, että valtio avustaa, antaa neuvoja ja sitten paikalliset ihmiset itse tekee. Ja valtion tehtäviin kuuluu myös vahvistaa yhteistyöverkostoja ja kumppanuuksia, ja tämähän on yksi tapa tehdä sitä työtä, eli yhdessä pohtia niitä, että miten kunnostusasioita viedään eteenpäin. Ja sitten tavoitteena täällä meidän puolella on myös vahvistaa niitä omaehtoisen kunnostamisen edellytyksiä. Ja valtiolla on tietenkin ne resurssit, mitä meillä ELYissä on asiantuntijoita ja Sykessä ja Lukessa ja mahdollisesti jossain muuallakin vielä. Ja se on tärkeä resurssi, mikä on käytössä näillä omatoimisilla kunnostajilla, mutta sitten on tämä rahapuoli. Ja siitä
Viime vuonna 2015 valtioneuvosto antoi asetuksen, että millä edellytyksillä sitten valtio voi näihin vesistöjen kunnostamiseen osallistua. Ja tuossa on noita yleisiä periaatteita sitten on, eli näillä valtion rahoilla voidaan edistää käyttöä, mutta että ennen kaikkea tietenkin edistää vesistöjen hyvää tilaa, kalan kulkua ja kalojen luontaista lisääntymistä ja sitten edistää vesiluonnon monimuotoisuutta. Eli tämmöisiin isompiin kokonaisuuksiin valtion raha on tarkoitettu. Ja yleinen periaate valtion rahan käytössä on se, että valtion osuus on enintään 50%. Ja tämä tietenkin on suurimmassa osassa hankkeessa ainakin tällä hetkellä tosi niin kuin iso ongelma. Et ainakin tässä meidän alueella niin kunnat on aika tiukoilla ja kunnistakin isoja rahoja löytää siihen toiseen puolikkaiseen on vaikea. Mutta siitä huolimatta täälläkin on kyllä hankkeita onnistuttu toteuttamaan. Eli tässä rahoituspuolella kuntien lisäksi tarvitaan entistä enempi yksityistä rahoitusta ja kaikilla alueilla ei ole semmoisia isoja säätiöitä, niin kuin tässä meillä esimerkiksi sattuu nyt Etelä-Karjalassa olemaan. Ja tietyin edellytyksin valtio voi osallistua yli 50% hankkeisiin, esimerkiksi sellaisissa hankkeissa, missä nyt niin kuin tiukasti toteutetaan vaikkapa vesienhoidon ja merenhoidon tavoitteita, edistetään tulvariskien hallinta, vahvistetaan uhanalaisten tai vaarantuneiden vaelluskalojen elinvoimaisuutta ja edistetään vesiluonnon monimuotoisuutta suojelualueilla tai sitten sellaisissa kohteissa, jossa valtio on omilla toimillaan pilannut ne vesistöt, niin niissä kohteissa voi sitten olla suurempikin rahoitus. Mutta pääsääntö on se 50%, ja mitä enempi rahaa tarvitaan, mitä varsinkin investoinneista, jos on kysymys, niin silloin se on melkeinpä se 50% katto. Ja tällä hetkellä tuntuu siltä, että monessa kohteessa ei nimenomaan ole puutetta siitä valtion rahasta, vaan siitä, että miten se kerätään se toinen puolikas. No sitten vielä tästä muutama dia näistä eri hallinnonalojen rahoista, eli ensin YM-rahoista ja sitten 3M-rahoista. Eli tämmöinen perinteinen ympäristöministeriön hallinnonalan rahoitus on tullut tämmöiseltä momentilta kuin ympäristösuojelun edistäminen, vesien kunnostus ja muut ympäristötyöt. Ja tämä on semmoinen momentti, jossa aikaisemmin oli aika paljonkin rahaa ja tästä tuettiin muun muassa siirtoviemäreitä, mutta rahamäärä on pienentynyt hurjasti ja tänä vuonna ministeriö jakoi kaikille ELY-keskuksille yhteensä 890 000 euroa, ja se kun jaetaan tasaisesti tänne joka ELYlle, niin siinä nyt ei tule kuin pikkusen vajaa 100 000 euroa per ELY. Et rahat, niin kuin tämä raha on siis todella niin kuin pieni. Ja tämä on semmoinen raha, mitä käytetään avustuksiin pääsääntöisesti. Näillä voi edelleen tehdä valtion omiakin töitä hyvissä kohteissa. Ja täällä meidän alueella, esimerkiksi tuossa Pien-Saimaalla, me ollaan yhdessä Lappeenrannan kaupungin ja Pien-Saimaan suojeluyhdistyksen kanssa tehty kosteikoita tällä rahalla, tällä 50-50-periaatteella. Ja samaten sitten tuolla Immalanjärvellä. Että kyllä se ihan niin kuin tärkeä raha on toikin, vaikka se on noin pieni toi summa. Ja sitten on tämä toinen momentti, eräät ympäristömenot, joita ympäristöministeriö jakaa ELYille. Tämä on tämmöistä niin kuin kunnostushankkeiden edistämiseen tarkoitettua rahaa.
eli suunnitteluohjelmointiin ja kehittämiseen. Suuruusluokka kutakuinkin samanlainen. Tätä on käytetty meillä esimerkiksi siinä vaiheessa. Pien-Saimaan kunnostuksen yleispyörittämistä on tehty aika pitkään maaseutuohjelman rahoilla. Mutta sitten tässä ohjelmakauden vaihteessa, niin kun niitä rahoja ei ollut käytössä, niin me yhteistyössä Lappeenrannan kaupungin kanssa käytettiin näitä rahoja sen Pien-Saimaan kunnostamisen edistämiseen. Sitten nämä kärkihankkeet. Ympäristöministeriöllä on tosiaan nyt vesienhoitosuunnitelmien ja merenhoidon toimenpide, niin merenhoitosuunnitelman ja niiden toimenpideohjelmien toteutukseen tällä hallituskaudella peräti 5 miljoonaa euroa rahaa. Siitä on nyt haku meneillään, joka päättyy 15.8. Ja tätä kannattaa nyt tosiaan miettiä, että pystyisikö tähän kokonaisuuteen kehittämään hankkeita. Et nyt tälle vuodelle on se 1,5 miljoonaa, mutta varmasti sitten, jos on hyviä hankkeita, niin kannattaa ajatella joko koko tuota suunnittelukautta. Mutta täällä tietenkin on se juttu kanssa, että se puolet rahoituksesta pitää tulla jostain muualta. Tuossa teemoina on rehevöitymisen hallinta, haitallisiin aineisiin liittyvä kokonaisuus ja sitten energiaa ja vettä säästävät haja-asutuksen jätevesiratkaisut, ravinteiden pidättäminen valuma-alueilla ja pilantuneiden pohjavesien kunnostukset. Tämä on nyt todella niin kuin merkittävä raha, ja jos ei tämmöisiä saada käytettyä, niin ei niitä tulevaisuudessa niin helposti välttämättä tule. Näihin kannattaa tarttua, mutta se vaatii kovasti jalkatyötä tietenkin monelta, että saa se vastarahan kerättyä. Mutta semmoisia isompia kokonaisuuksia kuitenkin haetaan. Ei ihan semmoisia niin kuin 10 000 hankkeita. Ja sitten täällä maa- ja metsätalousministeriön puolella on tämmöinen momentti kuin vesi- ja kalataloushankkeiden tukeminen. Eli nämä on yhdistetty tämmöiseksi yhdeksi tukimomentiksi. Ja suurimpana pottina tässä on tämmöinen tulvasuojelu- ja vesistökunnostushankkeiden avustaminen. Ja siellä tämä taso on 3,8 miljoonaa euroa vuodessa. Et se on niinku todella merkittävä raha. Ja se on tähän asti käytetty pääasiassa tulvasuojeluhankkeisiin. Mutta että jos hyviä kunnostuskokonaisuuksia löytyy, niin tuosta rahasta voi tulevaisuudessa lohkaista aika merkittävänkin osan vesistökunnostuksiin. Mutta tietenkin pitää olla niin kuin valmiita hankkeita ja sitten sitä omaa rahoitusta. Mutta rahaahan on siis merkittävä. Ja sitten tuolla kalatalouspuolella on avustusrahaa 757 000 euroa vuodessa. Ja summa ei ole kovin suuri, mutta sillä tehdään paljon hyvää pienistä purokunnostuksista. Taisi olla, että tuosta rahasta maksettiin vähän Korkeakosken kalatietäkin. Se on tärkeä rahoituskokonaisuus. Sitten tuolla kalaviranomaiselta voi aina kysellä myös sitten rahoitusta niissä vesissä, missä on kalatalousmaksuja, niin niillä rahoillahan tehdään aika merkittäviäkin kunnostuksia. Ja sitten kalastonhoitomaksulla myös rahoitetaan kalavesien hoitoa. Ja toi nyt ei ole kansallinen rahoitus, toi Euroopan meri- ja kalatalousrahaston tuki, mutta että todennäköisesti siitäkin voidaan myös tällä uudella ohjelmakaudella tehdä kunnostuksia. Että toihan oli semmoinen raha, mistä edellisellä ohjelmakaudella muun muassa Kymijoen nämä helikopterikunnostukset tehtiin siinä viime vaiheessa, kun rahaa meinasi jäähän muuten käyttämättä. Niin.
Mutta se oli siis hieno hanke, vaikka tuossa jostain kuului, että upotettiin Kymijokeen, mutta sinne kyllä mahtuu. Se on siis tosi tärkeä työtä. Ja niitä isoa jokea ei voi kunnostaa perinteisillä keinoilla. Sinne ei kannata sinkkiämpärien kanssa mennä. Joo, mutta sitten täällä 3M puolella on vielä tämä kärkihankerahoitus myös, mikä liittyy kalankulun järjestämiseen, eli kalateitä ja elinympäristökunnostuksia. Mutta siellä nyt ainakin alkuvaiheessa on nämä pilottikohteet, mihin rahoitus kohdennetaan. Eli Kemijoki, Ounasjoki, Iijoki, Oulujoki, Kymijoki, Lieksanjoki, Pielisjoki, Alakoitajoki, Hiitolanjoki ja Tuulomanjoki. Nämä on ne kohteet, mihin nyt alkuvaiheessa ainakin tuo rahoitus halutaan kohdentaa. Siinäkin 7 miljoonaa on tosi iso raha, että siellä tulee todennäköisesti olemaan haasteita, että miten se ehditään käyttämään. Mut tällä puolella mä en epäile sitä, etteikö sitä omaa rahoitusosuutta löydy, koska voimayhtiö voi sitä rahoittaa. Mutta toi 3-4 vuotta on tosi lyhyt aika, koska lupia esimerkiksi kalaportaisiin ei juurikaan ole valmiina. Mut teille muille voin sanoa, että meillä täällä Kaakkois-Suomessa, kun on Kymijoki ja Hiitolanjoki, niin me tehdään kaikkemme, jotta me saadaan siitä rahasta mahdollisimman iso potti. Olkoon tämä muille kannustuksena. Tässä tämä rahoitusjuttu, mitä ainakin mulla on tiedossa, että jollakin muulla voi olla vielä jotakin. Niin on niitä kaiken näköisiä kiertotalous- ja rakihankkeita sun muita, mutta niihin mä en nyt mennyt tässä esityksessä. Hyvä. Jos on kysyttävää, niin antaa tulla.